kertaa. Ilta, onks käynyt jotain? Sonja. Sonja Harko. Joo. Еще говорил, что чтобы я не смела никому ничего рассказать, что он тогда в Минске всю мою семью прибьет. Aren't you supposed to be studying the sediments? Oh. Or do you want to solve this first? My shift is almost over and I want to go home. So why don't you focus on your research, okay? Sometimes when I look north, I feel like I'm in church. Like you're facing something greater than yourself. Like we shouldn't be here. Oot sä ottanut nää? Oletko? On ottanut. On! Okay. Miksi et sä vaan ota niitä, niin sä voisit olla normaali, niin kuin me kaikki muutkin? Lähde mene! Ulos täältä! Aina. Flora sitä. Flora tätä. Lapsesta asti. Ei nyt Elissa, kun Flora! Lähde mene! Aina kaikki pyöri sun ympärillä. Happy birthday, dear Flora. Happy birthday to you. Где я? Кто ты? Do you speak English? You are at the intensive care unit in Rovaniemi Hospital. Not so much. Onkohan sille sattunut jotain? Tai sitten se vaan jänisti. Kyllä mä pärjään.